Joo, me ollaan täällä Arni Mäkisen kanssa matkalla siirtojunassa kohti Lahtea. Huomenna olisi edessä Heinolan museojunat. Ja me ollaan saatu tässä aika lailla hommat hoidetuksi. Me ollaan lakastu lattioita, pistetty matkamuistot valmiiksi huomista myyntiin varten ja niin edelleen. Et vaikuttaa ihan mukavalta ja sulla on vissi Arne ihan pitkä päivä tässä takana. Joo, mä heräsin ihan vain ennen 5 tossa ja sitten varttiin yli 5 tai kävelemään asemaan, koska busseja on niin Jyväskylässä kuljettilla siihen aikaan. Joo, okei. Lähdin asemalle käppäilemään ja puolta lähti ilmaan. Vähän yli 7 oli Haapamäellä. Siitä sitten eteenpäin on tehnyt koko päivän työtä. Joo, ja sitten tää itse siirtojunakin aika pitkä, kun sieltä Haapamäeltä tullaan Tampereen ja Riihimäen kautta sitten Lahteen. Niin. Useampi tunti mennyt tässä. Tästä tarvii vissiin sit vesittää ja haluttaakin useamman kerran matkan aikana. Joo, Toijalassa oli vesitys, se aloistetaan sitten, kun päästään Lahteen, niin laitetaan tenderi taas täyteen, niin niillä pääsee sitten. Joo. Mitä sä veikkaat, onks kiireinen päivä huomen tulossa? Kyllä yleisesti näillä höyläjoilla on ollut hyvin vapuuttavaa. Se, millainen sää on huomenna, niin se vaikuttaa hyvin. Joo, että jos on samanlainen sää kuin tänään, niin varmaan on aika lailla täyttä. Joo, ui, ja sieltä mentiin luja. Joo, onks sä ollut aiemmin Heinolan junissa? Onks tää sun mones kerta? Tasaan vuosi sitten oltiin. Okei, okay. Oliks silloin mukavaa? Mitä oli, joo. Oli oikeastaan aika lailla täysin erilainen porukka silloin. Joo, nyt on vissiin ollut vähän henkilöstöpulaa tällä kertaa. Joo. Silloinkin oli toisaalta. Joo, mutta hyvä, että saatiin nyt kuitenkin 2 lipunmyyjää ja 1 matkamuistomyyjä tällä reissulla. Heinolla on tällainen kesäinen kaupunki. Mitä sä itse tykkäät siitä kaupungista? Oletko käynyt siellä niin kuin monta kertaa? Olen mä sille jonkun kerran käynyt. Se on ihan mukava paikka. Joo, onhan se toki nätti, semmoinen just, niin kuin sanoit, niin kesäinen kaupunki tai tämmöinen. Joo, se on tosiaan varmaan sama kuin mitä Uudenkaupungin ajoilla on joka kesä, niin varmaan paljon lapsiperheitä tulee Lahdesta. Ollaan sitä silloinkin menty aika monta kertaa, eli ensinkin päin mennessä. Joo. Osaatko kertoa yhtään, että millaisella kalustolla ollaan tällä kertaa liikenteessä? Meillä on tässä eessä vetää 2 dieselveturia, sitten on hinauksessa 1 höyryveturi, sitten on, mitä näitä on, 5 kappaletta. 50-luvulta olevia kuuvaunuja. Yksi niistä on makuuvaunu henkilöä varten. Sitten 4 on matkustajia varten. Ja sitten ravintolavaunu, jossa ei ole tällä reissulla palvelua. Ja siellä on matkustajatilaa. Ja sitten on konduktöörivaununa 60-luvun teräskorvinavaunu. Okei. Jos sun pitäisi vertailla näitä ajoja, kun ensi viikolla on tulossa Porvoon ajot kanssa, niin mitä sä sanoisit, että mitä tämä reissu on eri kuin Porvoon radalla? Varmaan ainakin vähän vähemmän ehkä ihmisiä, kun Porvo on kuitenkin niin lähellä pääkaupunkiseutua. Joo, ja just tämä, että RKT-ravintolapalvelu on ja täällä ei ole. Joo. Mä oon täällä itse nyt toista kertaa mukana niin kuin henkilökunnan puolesta, mutta entä sä itse, niin milloin sä oot tullut tänne ja mitä kautta sä oot päätynyt tänne hommiin? Mä olin 5-vuotias, kun mä ensimmäistä kertaa töissä, että höyryveturi on hauska laitos. Se oli Suolahdessa, silloin oli joku tämmönen markkinapäivä tai joku muu vastaava tapahtuma ja siellä oli sitten höyryveturi lämpimänä. Ja sillä siinä pyörittiin ratapihalla ja se oli siinä, että pääsi katsomaan ohjaamoa ja lähentää tälleen. Ja se sitten siitä jotenkin alkoi ja näin. Sitten tämmöisen vähän aktiivisemman harrastuksen tai harrastamisen aloitin noin 4-5 vuotta sitten. Sitten tähän yhdistyksen toimintaan päädyin noin 2 vuotta sitten. Sä oot ilmeisesti viihtynyt, kun sä oot aika usein kuitenkin ajolla mukana. Joo, kyllä. Tää on ihan mukavaa. Arjen keskellä tämmöset reissut. Tää on ihan niinku mun käsittääkseni koko lailla niinku vapaaehtoistyötä. Niin... Joo, kyllä. Niin se on tosi mun mielestä arvostettava, että ihmiset jaksaa tehdä niin ruokapalkalla vähän niin kuin näitä hommia. Okei, mutta ei kai tässä muuta kuin, että hyvää matkaa huomiselle ja toivotaan, että tulee paljon asiakkaita. Ja kiitos haastattelusta nyt. Kiitos. Mistä saa lähinnä sitten kaapelit katsotaan?
jotain paikkaa tai jonain, että tulee valoteksi. Tässä on sekoita, että minä olen siitä, että joka on saanut sitä taulua alun rinnalla. Mä olen sanonut, että aamperit ei varmaan riittää mitään. Hyvää puuhaa. Näin on. Tää on se sotilaallinen pois puolipurkki. Kyllä
Kyllä.